Heipä hei arvoisa videon katsoja, nyt jos tiedät, niin auta. Mä tarvitsen mikserin. Mä tarvitsen semmosen mikserin, jolla mä voin yhdistää vähintään kolme laitetta yhdeksi inputiksi. Ja mä haluan outputiksi Bluetoothin. Eli mä saan silloin sit langattomat kuulokkeet kuulemaan kaikista laitteista samaan aikaan. Mä en tarvitse mitään sen kummosempia säätöjä siihen. Mä en tarvitse siihen periaatteessa NS-mikrofoneja ynnä muuta. Pelkästään sen, että mä saisin, jos siihen Bluetoothiin voisi jotenkin saada, että se tunnistaisi myöskin äänen, eli mikrofonin täältä. Mut sit se saattaa sotkea kyllä Bluetooth-profiilia ja tehdä kaikista huonolaatuisempaa. Eli ihan perus Bluetooth-ääni ulos ja sitten inputtiin pitäisi mennä muutama kolme laitetta. Jos sä tiedät tällaisen mahdollisimman edullisen mikserin, joka pystyisi tämän tekemään, niin olisi aivan mahtavaa. Eli mä laitan siihen tietokoneen, mä laitan siihen iPadin, mä laitan siihen tabletin, mutta no ehkä jossain, jos siihen olisi vielä mahdollista laittaa, niin sitten tietenkin puhelin vielä siihen. Eli ne menee kaikki kaapelilla kiinni, mutta siis mä tarvitsen sen Bluetoothin ulospäin. Yleensä nämä on nämä mikserit, mitä mä oon nähnyt. Mä en tiedä, mä en osaa varmaan hakea oikein, niin ne on automaattisesti niin, että sä voit ottaa Bluetoothilla siihen yhteyden, eli sä voit liittää vaikka iPadin siihen ja niin äänet menee sitä kautta. Mutta mä haluan sen toisinpäin. Jos tiedät tähän ratkaisuun, mä en ole valmis maksamaan mitään satoja euroja. Eli mielellään semmoinen pikkunen, söpö pieni IP:n 650 mikseri käy tähän hommaan. Suosittele, jos tiedät. Voit sä suositella niitä kalliimpiakin, jos ei niitä halvemmalla löydy, mutta sitten täytyy miettiä, että tuleeko hankkimaan, mutta mielellään joo. Siis nyt mä otan kaikki suositukset vastaan, että tee vaikka iso lista ja joko suoraan myyntilinkkeihin tai sitten annat vaan niinku laitteiden nimiä, miksereiden nimiä, että mä sitten haen niitä. Mutta joo, tämmönen, nyt minä tarvitsen apua. Kiitos.